Minä olen Antti, olen edustuskokkina Compass Groupilla ja työskentelen ravintolalaiturilla. Edustuskokin keskeisimpiin työtehtäviin kuuluu tilauksien ja edustuksen valmistaminen. Huolehdin VIP-tilaisuuksista omassa työpaikassa ja pyrin toteuttamaan kaikki asiakkaan toiveet. Meidän tiimiin kuuluu noin 6 henkilöä. Kaikilla on se oma osaamisalue, jossa he ovat tosi hyviä ja siitä sitten syntyy se kokonaisuus, jolla me pystytään palvelemaan uniikilla ja hyvällä tavalla meidän asiakkaita. Kyllähän se tiimin merkitys ja yhteishenki on se ikään kuin bensa ja voima, joka jaksaa kantaa sen arjen läpi. Siitä saa niin paljon energiaa ja vaikka asiakkaille tätä työtä tehdään ja meidän työ on palvella heitä, niin kyllä se kollegan kiitos on aina se ihanin palaute, mitä voi saada omasta työstä. Mä haluaisin lähettää erityiskiitokset ja terveiset mun ravintolapäällikölle Emmalle, joka aikanaan palkkasi mut. Ja mä oon siitä ikuisesti kiitollinen, koska tää työpaikka on kehittänyt mun taitoja tosi paljon ja en voi oikein edes sanoiksi pukea, miten paljon arvostan sitä, että hän luotti muhun ja otti mut mukaan tiimiin.